Joo, tässä taas. No, vaalit oli pidetty ja lupauksia annettiin ja nyt niitä on aika perua. Tässähän on hieno otsikko, että SDP unohti 400 000 eläkeläistä, että vappu satanen kutistuu pariin kymppiin. Pääjuttuhan oli, että hallitusohjelman mukaan alle 1000 euroa eläkkeitä on määrä kohottaa nettomääräisesti noin 50 euroa. Ja no, niitä on vain tietty määrä, jotka saa 1000 euroa eläkettä, ja sitähän piti alun perin, että alle 1400 eläkettä saaville luvattiin 100 euroa. Eli tämä oli aika sinänsä ihan looginen seuraus. Rahaa ei ole tarpeeksi, joten katsotaan, pienennetään sitä määrää, mitä meidän tarvitsee maksaa, ja pienennetään niitä ihmisten määrää, joille meidän piti maksaa. Eli kaikille, jotka saa tonnin eläkettä kuukaudessa, niin 50 lisää, onhan se jonkin verran siinä määrin. Eli vaalilupauksia petetään. Ja se on ihan loogista. Taloudellisessa tilanteessa joitain lupauksia ei pysty pitämään. Tämä on ihan looginen seuraus. Mutta tässä useimmat ihmettelivät, että okei, vaalit taas ne petti meitä. Eikö niitä nyt voi rangaista, että suosio tipahtaa? No, on SDP:n suosio tullut alaspäin jonkin verran, että miten siinä on. Mutta ihmiset ihmettelevät, minkä takia sitä äänestetään. Se on ihan looginen syy. Koska eläkeläisille nämä lupaukset on ainoa oljenkorsi. Vaikka kuinka haluaisi joitain tiettyjä muutoksia, jotka jotkut muut puolueet tarjoaa, niin tärkein lähempänä on se oma napa ja oma elinkeino. Ehkä ne oikeasti on elää köyhyydessä ja muissa hyvin arassa tilanteessa, että siitä pienikin lisä voisi olla hyvä. Ja mietis, jos sä pistät äänestyslipukkeeseen jonkun tietyn numeron, niin voit parikymppiä saada lisää kuukaudessa. Eikö tämä ole ihan hyvä? Muistatko Kari Suomalaisen kuuluisa piirros siitä, että poliisille tuotiin, onko se mustalainen, siinä vähän hienon näköinen ja hienossa kallissa puvussa ja korissa. Se sanoi, että tämä mies oli niinku ostanut ääniä kympillä. No, mitä te sanotte? No, jotkut tekevät katteettomia lupauksia ja pyörtävät puheensa sen jälkeen ja kaikenlaista muuta kaunista ja muuta. Minä lyön rahan selvänä pöytään, niin vielä ihan etukäteen. Sanokaapa, mitä väärää siinä on. Seuraavassa kuvassa se poliisipäällikkö edelleen miettii sillä yöllä, että mitä hemmettiä sen pitäisi nyt tehdä. Eli tämä on ihan looginen seuraus. Ja eläkeläiset muuten ihmettelee, että minkä takia mä äänestän tuota jatkuvasti, koska se on ainoa tie joillakin ehdokkaalle. Se tietää, että niillä on puolueitahan äänestää sen mukaan, vaikka ne pettää osa lupauksia, niin ajatellaan, että ne pitää todennäköisemmin jotain tiettyjä lupauksia. Niin kuin RKP:n tapauksessa, kun se pääsi hallitukseen, niin se sai sen ruotsin kielen. Se on sen tärkeä. Ruotsinkielisen seurassa äänestää aina omia, ja ruotsin kielen opettajat varmasti äänesti kanssa RKP:tä, että niiden työpaikat säilys. Ja nyt se varmistaa sen, että ruotsin kielen opetus on, no nyt kun on pakko, niin kyllä siitä opettajia on jonkin verran. Tosin en olisi varma siitäkään ATK ja kehittynyt tekniikka mahdollistaa tulevaisuudessa luultavammin sen, että jokainen voi käydä tietokonekurssilla niin kuin opetusta tai muita vastaavia, mutta se on toinen aihe. Eli vaalilupaukset petetään aina. Ja mietitään, ketkä voidaan pettää. Tässä tapauksessa noi ihan alimmat eläkkeiden, niitä ajateltiin, no onhan siinä ihan tietynlainen, että okei, raha ei riitä, pelastetaan noi alimman eläkkeiden saajat. Näytetään, että no ehkä ne myös oikeasti on, että välitetään niistä huonommista, jotka tienaa vähiten. Maksetaan niille. Ehkä ne jostain tavallisista syystä ei ole saanut kunnon eläkkeitä, ehkä no, yhteiskunnan heikompia joissain tapauksissa. Voi olla monia syitä, minkä takia saa alle 1000 euroa kuussa eläkettä. No itse asiassa aika yleinen, koska nykyinen höttösysteemi siinä, että paskatyöt ja vastaavasti sellaiset osa-aikatyöt vaan yleistyy entistä enemmän. Ehkä osalla ihmisistä ne on vaan huonossa jamassa eikä pysty sitä sen enempää. Mutta perusjuttu tässä äänestyksessä oli se, että minkä takia niin kuin tämä SDPkin petti lupauksessa, niin kuin sanoin, rahaa ei vaan ole. Ja ne tietää, että tietty määrä äänestäjiä aina äänestää niitä. Ketä muuta ne mukaan äänestäisi? Vaikka niin sanotusti pettäisit niin kuin omat äänestäjät. Mutta jos muut puolueet ei lupaa mitään sulle, niin eihän siitä mitään tule. Niin kuin sanoin, RKP-tapauksessa. Mitä muut puolueet vois tarjota niille, jotka äänestää RKP? Eipä mitään mainittavaa hirmoista. Kyllä ehkä jotain, mutta ei silti niin mainita. RKP:llä ainoa tavoitus on se ruotsin kieli. En mä tiedä oikein mitään muita näkemyksiä. Tosin NATO ainakin presidenttiehdokas kannatti. Voin ainakin
kunnioittaa sitä, että se ainakin esitti kantansa selvästi. Mutta kumminkin. Eläkeläiset ja nämä vähätuloiset tietää, että SDP ehkä pitää jossain määrin tämän lupauksensa. Jossain määrin. Ei paljon. Mutta jos vaalilipukkeeseen, jos laitat tietyn numeron, voisi saada parikymppiä lisää kuukaudessa. Hyvä diili. Eikö teistäkin joissain tapauksissa? Tietysti mitä muuta sillä voi olla seurauksena, niin no, ei se niitä ihmisiä. Se ei ole niiden ihmisten tärkein prioriteetti. Varsinkin jos oikeasti on tienaa vaan alle 1 600 tai muuta eläkkeellä, niin siinä voi olla siinä, kun on vanha ja huonokuntoinen ja muita, niin ja oma elämä näyttää aika karmelta, varsinkin ottaa huomioon, mitä hoivakodit on nyt ja tulevaisuudessa. Niin sitähän se on. Se on aina lähimpänä. Ihmisellä on se oma napa. Tässä kaikki. Jatkuu.